Stone Power valmistaa kallionporauslaitteita. Petri Lehtinen, kerros vähän teidän tuotteista ja toiminnasta. Stone Power on perustettu 1996 ja 2000 tehtiin ensimmäinen poralaite. Ja alkuus oli kaivinkoneisiin ja traktoreihin tehtyä lisälaitteita ja 2007 tehtiin ensimmäinen poravaunu. Nykyään meillä on 3 eri mallia, on pienimmästä alkaen termiitti, skorpion ja suurin on spideri. Painoluokat 5 tonnista tonne 14 tonniin. Suurin etu ehkä meidän laitteella on ympäripyörivä ylävaunu ja sitä myötä saatu suuri tasapaino ja iso ulottuma. Nykypäivänä enimmäkseen on tullut ideoita asiakkailta, että täytyisi ja vaatimuksiakin, että koneissa pitää olla enemmän ja enemmän ympäristöystävällisyyttä ja sitten äänieristettyjä porapalkkeja. Sitten on myöskin, että automatiikka lisääntyy laitteessa koko ajan ja sitä myöten käyttäminen on paljon helpompaa. Mihinkäs kaikkialle Suomen lisäksi Stone Powerin tuotteita jo myydä? Skandinavia on meidän päämarkkina, että Venäjälle menee jonkun verran silloin tällöin koneita, mutta Suomi, Ruotsi ja Norja suurimpana kasvavana markkinana tällä hetkellä. Ja Suomi ja Ruotsi on ollut aika tasasta niin viimeiset 4-5 vuotta. Eli kovan kiven poraamisen. Graniitti ja kovaa kiveä, kyllä. Stone Power on tehnyt toimintansa alusta saakka hyvää yhteistyötä hydrauliikassa ja ohjauksissa Have Finlandin kanssa. Kerros Petri, mistä teidän yhteistyö lähti matka? Silloin kun aloitettiin tekemään poralaitteita, niin se oli varmaan 2001, kun Vainiomikon kanssa käytiin läpi koneiden hydrauliikkaa ja ohjausjärjestelmiä. Ja siitä asti näitä on sitten kimpassa väännetty ja paljon on yhdessä suunniteltu ja Havelta tullut aika paljon tuotekehitykseen apuja ja myöskin nämä ohjelmistot tulee Haven kautta ja kaikki ohjelmointi niihin, niin se on meille tosi merkittävä yhteistyökumppani. Have Finlandin Jukka Torvinen, sä oot ollut varmaan Petrin kanssa jo monenmoisessa projektissa mukana. Joo, 2007 aloitettiin, tuli mulle nämä ohjelmointityöt näihin vaunuihin ja siitä lähtien on sitten Petri on sitä kehittänyt ja mä oon tehnyt ohjelmia sen mukaan mitä on haluttu. Niin, nyt on aika paljon modernimpi systeemi joku silloin kun aloitettiin. Mitkä siellä on ollut ohjelmistoa tuossa ohjauspuolella sellaiset isoimmat stepit kehityksessä? No lähinnä toi näyttö, kuinka tuo kone säädetään tuolla porauspaikalla verrattuna siihen mitä oli aikaisemmin. Että siinä joutuu olemaan läppäri kyljessä koko ajan. Nykyään se säädetään tuosta näytöltä suoraan kaikki parametrit mitä siinä tarvii säätää. Ollaanko nyt kehityksen lakipisteessä vai onko teillä uusia juonia punottavana kehitykselle? Se ei lopu koskaan tämä kehitystyö. Have Finlandin Taneli Tuomas, mitäs kaikkea Haven komponentteja ja osa Stone Powerin koneista tänä päivänä löytyy? Stone Powerin koneista löytyy käytännössä kaikki hydrauliikan pääkomponentit Havea. Eli tärkeimpänä ehkä PSL, PSV, suuntaventtiilistöt. Tässä näkyy peruskoneen pääventtiili, joiden ympärille tuo hydrauliikka rakentuu, mutta sen lisäksi totta kai on paljon muutakin. Pumppuja, pitkiminen päivineen, jäähyttimiä, kuormanlaskuja ja näin edelleen. Että suurin osa hydrauliikasta on rakennettu Haven tuotteella. Ja hydrauliikkaakin on kehitetty aivan jatkuvasti ja nyt lähivuosina suurin päivitys todennäköisesti tulee olemaan hydrauliikan ohjauksen siirtyminen käännöväylätekniikkaan. Ja samalla kun tuota kokonaisuutta hiotaan niin elektroniikan kuin hydrauliikan osalta, ollaan löydetty monta pientä kehityskohdetta, pienien komponenttien vaihtoja, millä on sitten voitu tuoda ihan suoria parannuksia polttoaineteollisuuteen ja muihin seikkoihin, mitkä merkkaa ihan käyttäjällekin. Haven tuotteet ja asiakaspalvelu tuotekehityksessä tuntuu olevan kunnossa. Mites Petri, Haven toimitukset ja muu pelaa? Toimitukset on olleet hyviä ja joustavia ja ehkä suurimpana etuna tällä mitä on ollut, että varastot on ollut meidän, mitä me käytetään, niin löytyy suoraan Suomesta, että ei tarvitse odottaa tehdastoimituksia. Että jos on joku uusi projekti, niin sitten tietysti tehdään tehtaalla asti, mutta jos käy vaikka vahinko jossain maakunnassa, niin venttiilit saadaan parhaimmillaan seuraavaksi päiväksi. Ja myöskin se, että tekninen tuki vastaa puhelimeen kellon ympäri, että se on yksi suuri, ehdoton edellytys pienelle yritykselle, että pystytään saamaan tukea silloin, kun tilanne on päällä. Tässä on Stone Scorpion poravaunu. Tämä on lähdössä myöskin Ruotsiin ja on nyt menossa tänään koeporauksiin ja testeihin ja sen jälkeen kun säädöt ja kaikki testit on tehty, niin viimeinen pesu ja kiillotus ja
lavetti tulee huomenillalla noutamaan. Ja tässä spesiaalina ja uutena juttuna on täysin äänijärjestetty syöttölaite, joka on kokonaan alumiinista ja se nostaa vain noin 150 kiloa syöttölaitteen painoa, että se on tehty todella kevytrakenteiseksi ja silti se on kapea alapäästään, niin se ei ole niin herkkä vaurioille tuolla ahtaissa kanaleissa. Joo, eli tässä on Stone Spideri. Tämä on nyt viimeisessä varustelussa. Odottaa vielä 3D-mittalaitteita ja tämä lähtee nyt ensi viikolla Ruotsiin. Meillä on myöskin koneiden värityksiä. Koneita voidaan värittää asiakkaiden omilla brändeillään. Perusrunko on mustana ja katteet vaihtaa väriä sitten asiakkaan toiveiden mukaan. Spiderissa on 175 kW Cumminsin moottori Take 5 ja porakoneena tässä on Montaperin HC109, joka on sinne 45-76 milliä reikävuosi. Spiderissa on toinen vasaramalli Montaperin HC95 ja se on sitten hiukan tehokkaampi, että päästään sitten jo sinne 102-sellekin reijälle. Koneet on täysin radio-ohjattuja, että itse hallintalaitteet ei nykypäivänä koneissa ole. Että ne on ollut meidän koneissa alusta asti, että ei ole tehty mekaanisia ohjauksia ollenkaan.